No se on hyvin yksinkertaista. Annat yksin oikeudella jutun jollekin lehdelle. Paljastat muutaman intimin yksityiskohdan teidän sänkypuhistan. Lehdet maksaa todella hyvin. Ja mä annan sulle 15 000 €. Jos saat napattua siitä isoperseestä muutaman valokuvan samalla. Kuulostaa aika tuottosalta, mutta tosi rankalta. Rankalta? Mitäs rankkaa siinä on? Vedät pikkukännit ja panet koko yön. Saat repullisen rahaa ja sellaisen maineen, että riittää asiakkaita lopuksikään. Rankinta on keksiä yksityiskohtia tämän... No mikä se nyt oli? Sänkypuhista, mutta siinä mä voin auttaa. On se kova maan.